mennään hei free form. Se on seuraavan toi siis toi toi. Joo, se on kuin free form. Biisi, joka on tosi vanha, mutta löytyy myös meidän aivan uudelta Live in Tarvi, kymppituumaisen. Tai voi ostaa kiikan jälkeen. Tai ei sitä voikaan ehkä nyt ostaa, mutta... Niin. Jos ei kiinnosta, niin tätä keikkaa voi ostaa viikon päästä, kun tää julkaistaan VHS:nä. Sellaisena, josta voi ottaa sen kasetin silleen tälleen ulos sieltä alapäästä. Ja koska nää niinku välispiikit lähtee niin hyvin lentoon tänään, niin näistä tulee semmonen niinku PDF-nettiin, minkä voi tulostaa kanssa. Missä on kaikki? Hei, tietääks mitä toi Panikauntin laulaja tekee, kun se näkee, kuulee, tuntee, haistaa ja maistaa. Aisti! No! Joku tietää. Go!
Vastarista lähti vakuutin puhuin.